Hei! Toimin hoitajana vanhusten tehostetun palveluasumisen yksikössä. Käytän työssäni vahviketta päivittäin. Päivä työpaikallani aloitetaan asukkaiden kanssa aamiaisella, jolloin kahvijuonnin lomassa orientoidumme alkavaan päivään. Päivän aloitukseen kuuluu aamiaispöydässä päivän uutisten lukeminen ja vahvikkeen vuoden aikoihin liittyvät teemat. Esimerkiksi leipäviikolla katselemme leipäaiheisia kuvia, jotka herättävät muistoja samoin kuin leipäreseptit, jotka löytyvät myös vahvikkeesta. Kuvat ja tekstit saa helposti tulostettua aamiaispöytään ja koottua kotimme vahvikevirkekansioon. Poimimme näin vahvikkeesta meidän kodille sopivat ja toimivat ideat.